Me on taas viime aikoina kysytty, että missä vaiheessa bussi on ja koska siitä tulee seuraavaa videota. Niin. En tiedä näkyykö siitä yhtään sisälle. Eli niin kuin näkyy, niin bussi on ihan täysin samassa vaiheessa kuin mihin se silloin syksyllä jäi. Sille ei ole tapahtunut nyt käytännössä minkäännäköistä edistystä. Mut sitä edistystä nyt luultavasti jossain vaiheessa tulee vähän lisää. Ihan vaan sen takia, että nyt kesä on jo siinä vaiheessa, että parin viikon päästä meillä on ensimmäiset kilpailut. Auto pitää olla ja on aika hyvässä mallissa sitä varten, että päästään ajamaan nyt pikkuhiljaa. Ja sitten kun on auto kasassa ja sitten kun se toimii, jos se toimii, me päästään bussin kimppuun. Tuukallakin on tuolla sen korjaamolla toinen nosturi, niin tämäkään vehje ei enää mahdu sinne sisään. Että se menee ulkohommina tästä eteenpäin. Käydään kattoon nyt sitä Bemaria ja mitä sillä on tehty. Ekat säätelyt on nyt tehty ja kesken on vielä hommat, ei sen puoleen, mutta niin nyt saatiin sellaiset sääret tuonne, että saa Jiri käydä viikonloppuna vähän kokeilemassa tuolla Pesämäellä, että miltä tämä auto muuten tuntuu. Sen verran pientä väliraporttia, vaikkei keskeneräisestä työstä saisi nyt koskaan tietysti mitään puhua, mutta ihan mukavasti toimii kone. Se antaa nyt samalla ahtopaineella, millä viime vuonna tuli 470 ja 550, niin nyt tuli, mitä se oli, 600 heppaa ja 700 newtonia. Aika lailla. Näin pyöreästi niin. joo. Että ja 4 tonnista alkaa vetämään ja näyttää siltä, että rajoitintakin saadaan vähän nostaa. Että
Siellä on nyt 7 tonnis rajoitin, mutta siinä näyttäisi vielä olevan prykiä kyllä. Mutta siihen palataan sitten vasta sen jälkeen, kun saadaan lopulliset säädöt tehtyä. Eli nyt ajetaan sillä 1,4 baarilla tällä hetkellä. Ja mitä meillä tuli Dynos nyt sitten sellaista pientä takapakkia versus niin kuin ensi yrittämään, niin ei nyt oikeastaan mitään isompia eikä mitään odottamatonta. Eli tuossa pakosarjassa, mikä me ostettiin valmiina tähän, niin siinähän oli hukkaportti täällä ahtimen alla. Se lakkas virtaamasta heti. Eli meillä oli viime vuonna jo sen kanssa pikkusen semmoista pientä ahtojen karkailuilmiötä. Ja nyt kun on tuo hengittävämpi kansi, sehän teki sitten sen, että ahdot karkas niin kuin ihan täysin, että vaikka me ei ohjattu niitä yhtään ja meillä oli puolen baarin jousi, niin ahdot meni johonkin yli 1,5-1,8 heti. Ja näinhän ei voi olla. Siihen me tehtiin sitten Jirin kanssa tommonen perinteinen korjaus, eli hitsattiin tuohon pakopesään. Pakopesään toi turbosmaaritti, eli nyt se on suoraan pakokaasuvirtauksessa, mikä tuonne turbiinisiivelle on menossa ja nyt toimii niin kuin nakutettu. Siellä on nyt muistaakseni baari jousi tällä hetkellä ja se pysyy ihan täysin, saa vetää kiloa vasten sen kyllä ihan nätisti. Nätisti säätöihin ja ruveta siitä sitten nosteleen. Muuten on kyllä yllättävänkin kiva muutos tullut niinkin pienellä. Eli jos nyt kerrataan vielä, meillä on muuten sama moottori, mutta siellä on pienempi puristussuhde, 2 desiä lisää kuutioita. Toki se vaikuttaa sekin. Ja sitten tosiaan se saastamoisen kairaama kansi. Nokat on ihan vakiot ja vakioajotuksella. Vanokset on missä on, mutta käytössä. Puolat on vieläkin vakiot, Pemarin puolat, ei mitään kipinän loppumisongelmaa ainakaan vielä. Ja öljyvuotoja ei mitään, ylimääräisiä ääniä ei mitään ja auto pelaa ihan silleen mukavasti. Napista käyntiin helposti ja käy hyvää tyhjäkäyntiä ja muuten. Että nyt tosiaan pojilla on tässä pieni lisäprokkis, eli nyt siistitään kaikki, pistetään auto ajokuntoon ja viikonloppuna ensimmäiset testit. Meillä on tällä hetkellä nyt sitten käytännössä, voisi sanoa, että tasan viikko siihen, kun me lähdetään ensimmäisiin kisoihin, ellei tuo korona tee jotakin yllätystakapakkia, mutta 19. päivä kesäkuuta 2021 Turun Artukaisissa ajetaan nyt sitten eka kisa ja Jiri lähtee sinne Pro-luokkaan kokeilemaan, miltä uusi auto tuntuu. Tällä hetkellä fiilikset on aika hyvät, mutta tekemistä on aika pirun paljon vielä, että tästä saadaan tästä teknisesti toimivasta laitteesta vielä sellainen niin kuin visuaalisesti nätti. Jos sitä nyt meidän jäljiltä koskaan nättiä saadaankaan, mutta mä uskon poikiin kyllä. Hyvä.